Terve, Kimmo. Terve. Mitä kuuluu? Hyvä kuulu. Mulla on palkkapäivä tänään. Ai jaa. Mulla on karkkipäivä. Myntton. Ei sitten. Tuossa toi. Musta tuntuu, että tässä ei ole ihan kaikki. Kyllä, siinä on just kaikki. Entäs korkokato? Eihän me semmoset mitään puhuttu. Hieno auto sulla. No en nyt tiedä, tällainen vanha romu. Paljonko täällä on ajettu? Mittari ympäri ainakin kertaalleen. Annapa tän auto mulle kaupan päälle. Ei se nyt valitettavasti oikein käy. Saisinko mä koeajata tätä? Ei onnistu. Tää on mun isoäidin vanha auto Teksasista. Se soitti mulle viimeisinä vuosina, että Kimmo, tuu tänne nyt äkkiä. Mulla sulla asiaa. Ja mä lensin saman tien Teksasiin. Kalliit suorat lennot. Ja kuolinvuoteella hän sanoi mulle, että Kimmo, ota mun Volvo. Mutta älä anna kenenkään ikinä missään tilanteessa ajaa sille. Enkä mä oon antanut kenenkään ajaa tällaisen jälkeen. Okei. Periaatteesta pitäisi pitää kiinni, Kimmo.